olen Ritva Isokangas ja toimin parturina omassa parturiliikkeessä Ritva Isokangas. Olen aloittanut parturikampaajatyöt vuonna 1987 Kärsämäellä ja siellä toimin omassa liikkeessä 12 vuotta. Sitten elämäntilanteet muuttui ja halusin palata takaisin Haapajärvelle. Ja silloin oli toiminnassa Niskan Ritvan parturi ja hän oli lopettelemassa, kun oli jäämässä eläkkeelle, niin menin hänelle työntekijäksi. Pääosin leikkaan miesten hiuksia ilman ajanvarausta, mutta sitten myöskin teen jonkun verran permanentteja ja värjäyksiä. Nyt on kaiken kaikkiaan näitä yrittäjävuosia tullut semmoinen lähelle 35. Eläkeikä alkaa lähestyä, mutta niin kauan kuin jalat ja kädet toimii, niin jossakin muodossa tuun jatkamaan näitä sitten vielä. Ei voi suunnitella tarkkoja aikoja mihinkään, mutta tämä on ollut ihana työrupeama ja tykkään kyllä tehdä työtäni. Ja kiitos kaikille asiakkaille ja kiitos tästä sisupalkinnosta. Tämä tuli kyllä niin puskista, että en osannut odottaa ollenkaan, että huomioitaisiin tällä lailla, mutta olen kyllä otettu ja lämmin kiitos kaikille.